Tämä on Pintaa syvemmälle podcast. Mä olen Toni Grönlund ja tässä ohjelmassa haastattelen ihmistä, jonka elämän tarina on tehnyt minun vaikutuksen. Miten hän on päätynyt sinne, missä hän on nyt? Tervetuloa mukaan. Nyt mennään Pintaa syvemmälle. Tervetuloa mukaan kesä extra special jaksoon. Tää tuli vähän tälle yllättäen ja pyytämättä, tai ei oikeastaan voi edes sanoa, että pyytämättä, koska itsehän minä pyysin. Ja saatiin aikataulut natsaamaan. Hemmetin hieno homma, että Matti pääsi paikalle. Esitellään kohta Matti teille vähän tarkemmin. Ja tosiaan tästä alkaa Pintaa syvemmälle podcastin kakkoskausi. Näin juhlallisesti. Ja tosiaan kesä extra special. Se tulee selviämään ja varmaan näette jo jaksokuvauksestakin, että mitä tulee tapahtumaan. Tänä vuonna elokuussa 11-12 päivä järjestetään, se on siis perjantai-lauantai, järjestetään Kouvolan Korjalla Korja Roll Rockifestarit Kallioniemen tanssilavalla osoitteessa Puistolantie 3 Korja. Mulla on ilo ja kunnia toivottaa lämpimästi, nyt kirjaimellisesti lämpimästi tervetulleeksi Korjarollin tapahtumapäällikkö Matti Lindholm. Kirjaimellisesti lämpimästi oikein paljon kiitoksia kutsusta. Joo, tosi siistiä, että pääsit mukaan. Tuossa muutama sähköposti sunkaan vaiheltiin ja sitten siirryttiin WhatsAppiin ja nyt me ollaan tässä. Minkälainen urakka on nyt tähän asti takana, kun puhutaan tulevasta elokuusta ja Korjarolla-festareista? No onhan tässä paljon ehtinyt Korjarollin tiimoilla tapahtua, että historia ulottuu meikäläisen kohdalla tuonne 4 vuoden päähän vuoteen 2019, milloin alettiin ensimmäistä kertaa Korjarollia uudelleen henkiin herättelemään ja sen jälkeen on kerran saatu rollattua ja pari kertaa jouduttu erinäisistä syistä perumaan, mutta nyt näyttää taas oikein kivalta, että tuossa parin kuukauden päästä elokuun puolivälissä rokataan ja rollataan Korjalla, niin ihan sillä lailla hyvillä fiiliksin tässä kohtaa odotetaan tuota elokuuta. Se on tosi hieno kuulla. Milloin sait muuten idean siihen, että sä haluat herättää tämän festivaalin jälleen henkiin? En pysty ottaa edes itse tästä kunniaa, vaan historia ulottuu tosiaan sinne 2019 ja meidän paikallinen salibändiseura Korjan klubi sai silloin tämmöiseltä JEV-säätiöltä, Jaalan Elimäen ja Valkealan kehittämissäätiöltä, apurahan jalkapallotoiminnan kehittämiseen ja siellä oli pari meidän pelaajaa sitten tämmöisessä apurahajuhlassa, missä Kirsi Seppälä, paikallinen säätiön hallituksen edustaja, oli jossain juhlapuheessa maininnut, että olisi ollut enemmänkin apurahoja annettavaksi, jos olisi ollut hyviä hankkeita tälle alueelle. Ja sitten nämä meidän pari kundia, ketkä oli paikan päällä apurahajuhlassa, niin oikeastaan heidän kautta tuli tämä idea, että sitten voitaisiin jonkinlainen tapahtuma järjestää. Ja ensin oli työnimenä tämmöinen Klubi Live, mikä ehkä juontaa juurensa tuosta munkin siviilityöstä KK:sta ja siellä ollaan KK Live-festaria järjestetty kerran vuodessa jäähallissa, niin tehtäisiin vähän siitä omanlaisemme Klubi Live ja siitä se idea lähti jalostumaan ja Korja Roll piti sitten 2020 järjestää ensimmäisen kerran tai herätellä henkiin taas pitkän tauon jälkeen ja semmoinen on meikäläisen se, tai tämän kolmannen, Korja Rollin kolmannen tulemisen alkuhistoria. Joo, tässähän on ollut taustalla tosiaan niin kuin ihmiset varmaan muistaakin, niin ikävä kyllä, tuossa oli hieman koronapandemiaa ja sitten viime vuonna siellä taisi olla se tämä hyökkäyssota ja kustannuksen nousut ynnä muut epävarmuudet. Ja no joo, just näin, eli ne pari ensimmäistä vuotta 2020 jouduttiin peruuttaa, kun silloin korona löi isosti päälle. Seuraavana vuonna päästiin tekemään ja sehän 2021 kesä oli jo merkittävästi parempi koronan osalta, etenkin se alkuvuosi, mutta loppua kohti lähti. Oliko sitten fudiskisoista vai mistä lähtöisin, niin iski taas vähän käyrät korkeampaan nosteeseen ja meidänkin kohdalla elokuun puolivälissä niin THL esimerkiksi suositteli, että älkää menkö julkisiin tapahtumiin ja välttäkää yleisötapahtumia, niin se oli vähän nihkeä aika järjestää tuommoinen yleisötapahtuma, mutta kovasti tutkittiin pykäliä ja koitettiin, että olisiko saatu peruutettua, mutta siihen ei sitten pelkkä tämmöinen THL:n suositus ei riittänyt ja vähän pakon sanelemana isossa epävarmuudessa silloin lähdettiin järjestää, jouduttiin kautta päästiin, kautta saatiin järjestää. Meni ihan kohtalaisen hyvin se 2021 vuosi,
ja sitten ehkä siitä, kuitenkin siitä epävarmuudesta oppineena sitten toi viime vuosi taas, kun Venäjä vei joukot Ukrainan rajan yli ja sieltä lähti energiahinnat nousuun ja kuljetusala oli kokonaan aika isojen kysymysmerkkien tiimolta, niin sitten vedettiin nopeasti hätäjarrusta siinä kohtaa, ettei nyt uudestaan tule tuommoista isoa epävarmuutta, mikä sitten oli silloin edellisvuonna ja kun ei oikein tiedetty, tai siitä oppineena, että silloin olisi haluttu peruuttaa jo siinä viime metreillä, niin nyt sitten koettiin, että silloin helmikuussa, kun Venäjän sekoilut lähti liikenteeseen, niin siinä kohtaa vedettiin sitten aika nopeasti hätäjarrusta, että nyt ei tänä vuonna taas tehäkään, niin vaikeita aikoja ollut meidänkin kohdalla, mutta nyt näyttää paremmalta tapahtuma-alan osalta tämä tuleva kesä ja päästään rollaamaan. Tässä kohtaa pitää varmaan koputtaa puuta, mutta nythän näyttää siltä, että enää mikään ei tule teidän tielle. Toivottavasti näin. Tietysti kyllä nämä vuodet myös opettanut, että paljon pystyy tapahtumaan asioita, mitä ei itse voinut edes kuvitella välttämättä tapahtuvaksi, niin vielä pieni kysymysmerkki, mutta ei vaan ihan tosissaan, niin koputetaan puuta ja luotetaan, että kyllä päästään nyt elokuussa taas tapahtuma järjestämään. Tämähän on käsittääkseni yhteistyössä jääkiekkojoukkue KK:n kanssa järjestetty. Joo, tai olette siis järjestämässä. Ja onko tässä sitten jotain muitakin vielä taustalla vai KK plus joku muu? No KK:n kanssa pääasiassa tehdään kyllä, eli se oli jo silloin alun perin heti. Ehkä meidän salibändiyhdistykselle vähän liian iso ponnistus olisi ollut tuommoinen yksipäiväisen tai kaksipäiväisen, mihin se sitten lopulta muotoutui kaksipäiväiseksi, niin tapahtuman järjestäminen vähän liian iso riski ry-pohjalta, ja sitten saatiin siihen KK lähtemään mukaan, ja sillä konklaavilla on sitten jatkettu nyt myös näinä tulevina vuosina, ja tänä vuonna taas edelleen tehdään KK:n kanssa kimpassa. Joo. Minkäs kokoinen porukka tämän kapasiteetti, tämä on aika iso niin kuin kapasiteetiltaan ja sillä kuitenkin kaksipäiväinen juttu, mutta tämähän vaatii ihan hemmetimoisia ponnisteluita, että tuollaisen festarin saa järjestettyä. Niin minkäs kokoista porukkaa tämä korja rool vaatii? Paljon siellä on taustalla väkeä, jos niin kuin nyt ajatellaan, että te alatte varmaan sitten, en edes tiedä aikataulua, milloin alatte lyömään sinne niitä esiintymislavoja ja muita telttoja pystyy, mutta minkälaisella porukalla tuollainen tehdään? Se on noin viikon mittainen, jos otetaan ensin kantaa tuohon aikatauluun, että se on noin viikon mittainen rypistys, eli edeltävänä viikonloppuna järjestetään Kymijoki Beer Festival samalla paikalla, ja he alkaa sitten sunnuntaina purkamaan, ja me aletaan sunnuntaina rakentamaan, ja perjantaina pitäisi olla valmista, ja tietysti ehkä tässä ennakkoon suunnittelutyössä, niin aika pienelläkin porukalla, ehkä yllättävän pienellä porukalla tätä pystyy laittamaan liikkeelle, mutta sitten itse tapahtumassa, ja sen konkreettinen rakentaminen, niin siellä sitten tarvitaan kyllä kymmeniä tekeviä käsiä. Onko teidän rekry auki, jos joku haluaa tulla jeesaamaan, niin mihin voi ottaa yhteyttä? info@korjaroll.fi, niin kyllä meille talkoolaiset aina tervetulleita on ja apukäsiä tarvitaan aina. Että sanotaan, että ei varmaan koskaan voi liikaa olla tekeviä käsiä tämmöisessä tapahtumassa. No mennään sitten tähän esiintyjien buukkaamiseen, niin nyt jos ajatellaan vaikka jotain artistia X, joka teillä tänä vuonna esiintyy, ei ole niinkään väliä, että kenestä puhutaan, mutta kenet olet tai minkä bändin olet buukannut ensimmäisenä ja milloin se on tapahtunut? No ensimmäinen buukkaus oli itse asiassa jo viime vuoden kesäkuussa, eli 14 kuukauttainen tapahtuma. Tosin he on nyt sitten ehtinyt tämän kevään aikana jo peruuttaakin kyseisen esiintymisen, eli kyllä siihen monenlaisia mutkia mahtuu matkalle, mutta se on noin vähän reilu vuosi, milloin aletaan ensimmäisiä buukkauksia tekemään, eli verrattain hyvissä ajoin. Uskaltaako kysyä, että kukas tällaisen karun kylmän tempun teille teki? No ei ehkä kehtaa nimeä sanoa, ettei nyt liikaa negatiivista, mutta sanotaan näin, että kyseisen keikkamyyntitoimiston artisteja ei kyllä tulla jatkossakaan korjarollissa nyt sitten tämän feidauksen myötä näkemään. No niin, terveisiä sinne. Terveisiä sinne. Mulla onkin täällä seuraava ranskalainen viiva, että artistien viime hetken peruuntumiset, mutta kuinka yleistä tällainen on ollut nyt vaikka sitten teidän festarin kanssa? No ei meillä ole kyllä ollut oikeastaan kenenkään muun kanssa ongelmia kuin tämän yhden kyseisen toimiston ja se heiltäkin tämän yhden kyseisen bändin osalta. Että muuten ollaan selvitty kyllä pienillä, mikä ehkä tässä nyt on esim. Viime päivinä tai viime viikkoina ollut esillä esimerkiksi Radio Nova-festivaalin varsin nimekkäitäkin peruutuksia tuli tuossa, että on kyllä aina harmillisia ja vähän lyö inhottavaa negatiivista tuommoista kysymysmerkkiä sitten myös muiden tapahtumien osalta, mutta ei ole,
ei ole kyllä mitenkään isosta vitsauksesta onneksi kyse, ja ei ole meidän kohdalle osunut kyllä, vaan hyvien bändien, hyvien toimistojen kanssa ollaan pääasiassa saatu toimia. Nyt kun otit tuon Radionova-festivaalin tuossa puheeksi, niin itsekin on sen verran uutisvirtaa seurannut, että huomasin, että siellä on niitä peruntumisia tullut, ja niitähän tuli tosi lähellä sitä itse festaria. Ja sitten kun siellä oltiin lueteltu niitä syitä, että miksi näin on käynyt, niin siis en tiedä, riittääkö se syyksi, onko se ihan niin kuin, onko se sallittu ikään kuin lakipykälissä, mutta että jos syy on se, että toinen keikka Euroopassa on peruuntunut, niin sen takia logistisista syistä ei nyt tulla sitten Helsinkiinkään. No erikoiselta se näin maalaisjärjellä ajateltuna kuulostaa, ja toki en ole tuommoisia kansainvälisiä bändejä, ei olla meille vielä buukattukaan, niin ihan niistä sopimusten yksityiskohdista en pysty tässä täysin varmasti sanomaan, mutta noita meidän sopimuksia esimerkiksi niihin vertaan, niin kyllä niissä monesti on ollut tämmöinen 30 päivän peruutusehto ilman sen kummempaa syytä, mikä on aika raju kyllä näin järjestäjän näkökulmasta, että ilman syytä saisi 30 päivän kohdalla peruutella. Nyt se on muuttunut kyllä, ohjelmatoimistojen liitto just tänä vuonna vähän muutti pykäliä, ehkä johtuen viime vuonna oli kanssa aika paljon peruutuksia yhden tapahtumajärjestäjän keikkojen osalta, että peruutti kokonaisia tapahtumia. Todennäköisesti sen takia, kun ei oikein lippukauppa ollut käynyt, niin ohjelmatoimistojen liitto halusi sitten bändien asemaa sillä turvata, ja nyt on kesäfestareille tullut pidemmät peruutusajat, mikä on mun mielestä ehdottoman hyvä asia. Mutta kyllä meilläkin on vielä tämmöisiä 30 päivän diilejä. Joo, jopa mun korvaa 30 päivää kuulostaa lyhyeltä, että ehkä sellainen 90-100 olisi sellainen suhti inhimillinen. 90 päivää olisi 3 kuukautta, niin se on vielä jossain määrin siedettävä, ja silloinkin onneksi suurin osa toimistoista on kuitenkin varsin rehdillä pohjalla toimii, tai täysin rehdillä pohjalla toimii, ja ettei sieltä niin kuin lähdetä vippaskonsteilla niitä peruuttelemaan, vaikka sen kummemmin tosiaan syytä ei tarvitse erotella näillä 90 tai 30 päivän pykälillä, että ilman syytä saat peruuttaa, mutta ei niitä onneksi, sanotaan näin, kyllä siinä aika nopeasti lähtisi sana kiirimään ja vaikeuttaa sitten tulevien keikkojen saamista ja myymistä. Että ihan lähes kaikkien kanssa saa toimia kyllä ihan turvallisin mielin, vaikka tämmöiset pykälät sitten olemassa onkin. Otit äsken tuon lipunmyynnin puheeksi, me taidan tietääkin, mihin tapahtumaan äsken viittasit. Se oli vissiin viime kesänä silloin se melkein koko Suomen kattava. Melkein koko Suomen kattava festari, mikä melkein puolet niistä tapahtumista silloin jouduttiin perumaan mitä ilmeisimmin heikon liponmyynnin vuoksi. Niin mitäkäs teillä on korjarollissa nyt mennyt liput kaupaksi? No kiitos kysymästä. Ihan hyvin on kyllä mennyt, että nyt on jo melkein sama määrä lippuja myyty, mikä myytiin lopulta silloin 2 vuotta sitten. Eli ennakkomyynti on käynyt kivasti ja uskotaan, että näin se myös jatkuu. Meillä on pieni porkkana tuossa, eli heinäkuun loppuun asti on vähän edullisemmat liput, niin oikeastaan sitten 1. elokuuta pystyy vielä varmemmin sanomaan, että miltä se silloin parin viikon päässä hämöttävä tapahtuma näyttää. Mutta tähän asti ennakkomyynti mennyt kivasti, hyvin otettu vastaan. Ehkä osittain sääli, että Kouvolan kesässä ei hirveästi ole muita tapahtumia, mikä toisaalta hyvä, että ei ole kilpailua, mutta sitten taas myös kouvolalaisena ihmisenä ja tapahtumajärjestäjänä, niin kyllä mä toivoisin, että täällä enemmän kylillä tapahtuisi, että siinä mielessä saisi olla enemmänkin kilpailua nyt tässä kohtaa. Meidän tapahtuma ajatellen toisaalta hyvä, että ei ole, niin sen puolesta, tai varmaan se on osaltaan kiihdyttänyt tätä, että meille on mennyt liput ihan kivasti kaupaksi. Uskaltaako kysyä, että minkälaisella budjetilla työ toimitte? No se on sieltä 200-300 000 euron välistä sitten kokonaisuus pyörii. No niin, mutta sillähän saa ihan mukavan festarin, siis 2-päiväiset hyvät juhlat. Kyllä sillä saa, mutta kyllä siihen myös saa vähän töitä tehdä sitten, että semmoista pystyy tekemään. Että se on se menopuoli ja jostain pitää koittaa saada myös tulopuoli vastaamaan, niin kyllä siinä harmaita hiuksia ja pohdintoja saa aina välillä tehdä, mutta sitä koko luokkaa tämmöinen meidän koko luokan. Kyllähän sitä pystyisi vielä kasvattamaan ja Radionova-festivaalissa pystyy varmaan laittamaan nollan perään, että siellä on sitten vielä aika paljon isommat meiningit, mikä tänä vuonna nyt aloitti uutena tapahtumaan, että kyllä tuossa laidasta laitaan löytyy, mutta toi on se meidän hintahaitari tällä hetkellä. Joko Matti Lindholm on kompastunut byrokratian rattaisiin ja minkälainen, tuli vaan tästä paperisodasta mieleen, että minkälainen nippu papereita ottaa toimiston pöydällä tapahtumaan liittyen? No aika, onhan sitä tietysti anniskelulupien hakemiset ja poliisille tapahtumailmoitukset ja muuta, mutta
verrattain pienellä. En mä niinku liikaa halua sitä sit demonisoida myöskään, että ei siinä niinku mitään ylitse pääsemätöntä ole. Meillä on lupaa kaupungilta ja varsin yksinkertaisia asioita onneksi kyllä kyseessä, että ei mitään mahdotonta. Pakko kysyä tähän väliin, että kun te kuitenkin siinä Kallioniemessä järjestätte tämä teidän hienon tapahtuman, niin siinä on aika lähellä Kymijoki. Pitää paikkaansa. Muutama 10 metriä ehkä. Kyllä. Joskus nimittäin junnuna tuli käytyä korjarollissa siinä samalla paikalla, missä työ nyt sitä pykäätte pystyyn, niin oletteko te millään lailla hyödyntäneet Kymijokea tässä tapahtumassa? No ei kyllä kovin konkreettisesti, että kyllähän se osaltaan tuo siihen miljööseen jo pelkällä olemassaololla semmoisen kivan kesäfiiliksen, että sitä tietysti koitetaan hyödyntää markkinoinnissa ja yleisessä tunnelman luomisessa, että esim. Takaterassilta on varmaan Suomen festareilta yksi siisteimmistä näkymistä, ehkä Ruisrokki pääsee siellä merenrannalla, menee varmaan ohikin, meinasin sanoa, että pääsee lähelle, mutta menee varmasti ohikin kyllä, kun aurinko sinne laskee ja laivat lippuu ohi, mutta kyllä meillä on myös yksi Suomen hienoimmista paikoista se Kymijoki, kun siinä vieressä virtaa, niin sillä hyödynnetään, mutta ainakaan pari vuotta sitten, kun viimeksi järjestettiin, ei varmaan kukaan tainnut kyllä veneellä tulla festareille, mikä voisi periaatteessa mahdollista. Silloin toi Blind Channelin pojat kävi kyllä Kymijoessa uimassa ennen omaa esiintymistä, että sillä semmoista hyödyntämistä, mutta muuten niin ei hirveästi. Aivan loistavaa. Teillä on 2 päälavaa tapahtumassa, ulko- sekä sisälava. Oliko se silloin edellisellä kerralla sama? No viimeksi mentiin pelkästään yhdellä lavalla, että nyt on tuplattu siitä ja otetaan myös tuo sisällä oleva tanssilavan, olemassa oleva sisälava käyttöön, että laajennetaan se 2 lavalle. Jonkun verran helpottaa roudaamista ja esiintymisaikoja ehkä. No joo, ehkä osittain, mutta osittain kyllä myös sitten tuplaa bändi, tarvittavan bändimäärän ja sitä kautta melkein tuplaa tarvittavan henkilömäärän siinä niin kuin tekniikkapuolella ja tämmöisissä asioissa. Että tuo paljon hyvää, mutta vaatii myös ponnisteluja, mutta sitä vartenhan täällä ollaan. Teillä on alueella myöskin VIP-alue. En oikein nyt muista, että minkälaisella rahalla sen VIP-passin kaulaa saa, mutta kysytään nyt näin päin, että mitä sillä rahalla saa? No, VIPiin sisältyy meillä lämmin ruoka, buffet-pöydästä on tietysti oleellinen, että meillä on tosi hyvä VIP-ruokailu tulossa, oma jonoton sisäänpääsy, oma sisäänpääsyväylä, maksuton narikka, sisävessat on tämmöisessä tapahtumassa aika, tai jollekin oleellinen asia, että meillä esimerkiksi VIPit pääsee sisävessaan ja on sitten omat alueet, mitkä toivottavasti tai tulee varmasti olemaan niin kuin vähemmän jonoja kuin siellä yleisellä puolella, niin on sekä sisällä että ulkona omat VIP-alueet. Muun muassa tämmöisiä palveluja. Nyt jos mie tuun sinne halvimmalla mahdollisen lipulla, niin pääsenkö mie sisälle pissillä? Et pääse. Siinä sä tarvit VIP-lipun, että sä joudut menee bajamajaan, mutta niitäkin riittää kyllä. Ja ihan pysyy siistinä, että ei ole nihkeä kokemus sekä, älä huoli. Hyvä homma. Kuljetukset alueelle. Eli teillä ilmeisesti menee non-stoppina bussi. Joo, non-stoppi bussi menee tuosta Kouvolan keskustasta ja Kymenlaakson taksin kanssa tehdään yhteistyötä myös, että sinne tulee taksitolvat ja muuta. Että helpotetaan ihmisten liikkumista, vaikka Koria tuossa keskeisellä kaupunkialueella onkin, niin on se kuitenkin 10 kilometriä, tai 7 taitaa olla tarkka kilometrimäärä, niin harvasta lähtee sitten enää pilkun jälkeen kävelemään kotiin päin, niin tarvii olla kuljetukset myös kunnossa, mutta niihin meillä on hyvät yhteistyökumppanit, toi Kymen Charterlinen bussit ja Kymenlaakson taksit. Ja tuliko tässä jo mainittu se, että sehän taitaa olla maksuton? Joo, bussikyyti on maksuton, että se on kans, koetetaan sillä. Joo. Asiakkaita palvella ja houkutella tulemaan tuonne Korjalle vähän juhlimaan kesäpäivää. Ja jotkut varmaan tulee omilla autoillaankin, niin sitten siihen Korjarolliin ihan festarialueen viereen saa auton parkki. Joo, siinä on semmoinen hyvä pysäköintialue myös, jos haluaa omalla autolla tulla ja nauttia alkoholittomia virvokkeita, niin se myös passaa. Oliko tämä maksullinen vai maksuton? No meillä on maksuton pysäköinti myös siinä tapahtuma-alueella. Okei, sehän on hieno homma. Ja tämä on siis K18-tapahtuma. Mä luulin, että se on ikärajaton, että siellä on erillinen anniskelualue, mutta kysytään näin päin, että oletteko saanut palautetta siitä, että sellainen ikärajaton festari olisi kivempi? No on sitä jonkin verran tullut, että haluttaisiin myös, koska ehkä tuossa niin kuin oli puhetta, niin Kouvolan kesässä ei hirveästi tapahtumia ole, niin varmasti olisi myös semmoisia nuoria, ketkä haluaisi
festareille päästä, niin on sitä palautetta jonkin verran, mutta ja luonnollisesti on sitä myös pohdittu, mutta tultu siihen tulokseen, että sen tapahtuma-alueen toimivuuden kannalta, niin toi on vaan edellytys, että se on, koko alue on K18, ettei tarvi rajata niitä karsinoita, että se vähän sotkisi sitä muuten hienoa miljöitä, jos se liikaa alkaa olla aitoja myös alueen sisäpuolella, niin sen myötä ollaan tähän päädytty, ja koitetaan sitten myös esimerkiksi tuolla artistikattauksella, niin vaikuttaa siihen, että mikä se meidän kohderyhmä on, että K18-asiakkaat pääasiassa. Pääasiassa ehkä tällä artistikattauksella, totta kai kaikilla on myös, varmasti meidän kaikilla esiintyjillä on myös alaikäistä kuulijakuntaa, mutta siihen suuntaan, ettei nyt ihan mitään tuota Fröbelin palikoita sitten olla myöskään otettu, että tarvitsisi olla S-puoli erikseen. Ja nyt kun otit ohjelman itse tässä hienosti puheeksi, niin kerrotaan se nyt sitten tässä näin. Eli 11.8. perjantaina, aikataulu ei ole vissiin. Ei ole vielä päiväkohtaisia julkaistu, mutta artistijako ollaan. Joo, se ollaan julkaistu. Joo, siis perjantaina on Arne Tenkanen, Anssi Kela, Ikinä, Julian Rock, Klamydia, Uniklubi, Terveet kädet. Olipa kova kattaus nyt, kun sen oikein ääneen kuuluu. Ihan hemmetin kova kattaus. Eikö tämä Ikinä ole joku paikallinen? No joo, siellä on kyllä, tai taitaa olla Helsinki läistynyt, mutta esimerkiksi solisti Katariina Sorsa on tuosta Elimään lukion kasvattaja, ja sillä on vahvasti kyllä paikallinen kärki siinä myös, ja Julian Rock myös kouvolalainen yhtyö, että tämmöinen paikallisuus meillä myös tärkeä arvo sitten ihan artistivalintoja myötä. Syksyn sävelen edustaja viime vuodelta. Pitää paikkaansa. Lauantai 12. elokuuta Teflon Brothers, Kotiteollisuus, Viikate. Ja tämä on sellainen bändi, missä itse asiassa soittaa yksi mun tuttu. En ole ihan varma, laulaako. Ja mä en siis ikinä osaa lausua tätä. Mä pyydän, että siellä lausut tämän oikein, mutta siis The Boogie Mooses. Se oli oikein hyvin lausuttu. Hyvä, kiitos. Terveisiä Jupelle. Olli Halonen, Pihlaja, Nyrkkitappelu, Tumppi Varonen et Problems, Raivopäät 2.0. Joo, siinä kanssa kouvolalaisia värejä löytyy Raivopäätä ja Boogie Moosesta ja Viikatetta, että monenlaista. Joo, ja äskenhän me kysyinkin, että mitenkäs liput ovat menneet kaupaksi, ja se siihen hienosti vastasitkin, mutta paljon työ odotatte porukkaa festareille, vai vastasit se siihenkin? En välttämättä tainnut vielä vastata, mutta kyllä se tavoite ja myös odotus, sanotaan, että realistinen odotus tämän hetken myyntien perusteella on, että siellä olisi 2000 juhlia per päivä, niin se on jonkinlainen tavoite tuossa piirrettynä. Ja sitten tällaisen knoppitiedon löysin teidän aika hienoilta nettisivuilta, että ei käteistä, vain korttimaksut. Joo, se tuli osittain tai vahvastikin silloin 2021, kun järjestettiin. Sehän oli korona-aikaan hyvinkin merkittävä muoto, ja sen jengi on hyvin oppinut. Ei tullut mitään palautetta silloin viimeksi, niin päätettiin helpottaa omaa arkeamme sit sillä käteisen rahan pyörittelyn poistamisella ja jatkaa samalla kaavalla myös tänä vuonna. Ja sitten, jos sinne tulee nälissään, niin sieltähän saa myöskin ruokaa. On monenlaista, joo. Ruoka- ja juomatarjontaa löytyy. Löytyy monenlaista, niin varmasti jokaiselle jotain. Vähän niin kuin artistikattauksella ollaan, että siellä on vähän Teflon Brothersia ja sitten on Klamydia ja Kotiteollisuutta, että on niin kuin jokaiselle jotain koetettu pitää kantavana teemana sekä tarjoiluissa että esiintyjissä. Joo, VIP-alueellahan olikin buffet-ruokailu, tarkoittaa ilmeisesti käytännössä seisovaa pöytää. Pitää paikkansa. Yes. Mitä kautta nämä muuten tulee, nämä sapuskat? No, VIP-ruoka on tuosta KK-kautta, eli KK:lla on myös vahva ravintola-osaaminen, paitsi omista peleistä, niin myös KK-lounas päivittäin jäähallilla, niin sieltä kautta tulee tuo VIP-catering ja hoitaa sitten samalla myös esim. Backstagein artistien ruuat. Ja sitten yleisellä puolella on esimerkiksi palviliha tulee myymään burgereita, ja siellä on sitten vähän laajempaa kattausta. Joo. Sitten jotain, teillä on varmaan jotain oheistapahtumaa tai toimintaa siellä. Eli joskus on ollut sellaista, että jos pystyt roikkumaan tässä tangolla minuutin, niin saat tonnin. Ja meillä ei ihan tonnin tankoa ei ole, mutta kyllä siellä jotain joo koitetaan. Että päivät on pitkiä, perjantaina ovet aukeaa kello 16 ja lauantaina kello 14 ja puoleen yöhön asti, niin koitetaan sinne jotain muuta vähän oheistoimintaa myös kehitellä. No sitten jos siellä sattuu joku pikkuinen haaveri käymään, niin teillähän on myöskin Kouvolan SPR:n ensiapupiste. Sieltä saa apua pieniin haavoihin ja
muihin pikkuvaivoihin. Juurikin näin. All right, hieno homma. No sitten osa saattaa tulla vähän kauempaakin sinne, että ei välttämättä ihan tästä Kouvolasta, Kuusaalta tai Voikkaalta tai Valkealasta, niin teillä on ilmeisesti jonkinlaisella koodilla tarjous majoittumiseen. Joo, radalla Resort on tuossa varsin hieno miljöö, tuossa ihan kiveheiton päässä, vaikka naapurikunnan puolella onkin, niin sinne on saatu yhteistyötarjous. Koodilla Koriarol löytyy rantahuviloita huokeeseen hintaan ja koitetaan sitä kautta myös palvella, että ei tässä ihan vielä valtakunnallinen tapahtuma olla, mutta kuitenkin alueellisesti varmasti, tai jonkin verran on tullutkin kyselyjä, että onko mitään tarjouksia. Hyvä, että tuommoinen saatiin aikaiseksi ja päästään tarjoamaan sitten myös pitkämatkalaisille Koriarol-henkiä. Kävin eilen radalla Resortin nettisivuilla ja enhän me ollut näköjään yhtään tietoinen, että miltä se paikka nykyään näyttää ja aika prameelt näytti kuvat. Kyllä, suosittelen kyllä muitakin käymään, paitsi kotisivuilla, niin myös ihan paikan päällä. Joo, siihen se koodi on Koriarol. Tarviiko kaikki olla isolla? En ole itse asiassa testannut toimivuutta, mutta sanoisin, että todennäköisesti tarvii. Joo, hintaan sisältyy majoittuminen, aamiainen ja sauna. Ja tämä on siis Iitissä radalla Resort, liikaa R-kirjaimia meikäläisen kielelle, Urajärven rannalla. Hieno mesta. Hieno mesta. Parikymmentä kilsaa festareille. Joo, se on, ehkä voisi olla lähempääkin, mutta Kouvolan, tai Korian majoituskapasiteetti on vähän rajallisempi, niin hyvä, että saatiin tuo. Ja sitten koetaan, että laatu korvaa sitten läheisyyden, että sinne voisi, tai sinne pääsee myös kätevästi varmasti esimerkiksi Kymenlaakson taksin kyydillä, niin ei mitään ongelma. Onko tullut erikoisia raidereita nyt bändeiltä? Mikä on jäänyt mieleen? Aika rauhallisia kyllä meillä. Meillä on kaikki ollut, että ei siellä. Ei ole mitään ainakaan kertomisen arvosta erikoisuuksia. Että ihan hyvässä hengessä on ihan maanläheisiä toiveita kyllä meidän bändeillä. Minä olen kuullut joskus sellaisen jutun, että periaatteessa ihan se ja sama, mitä sinne toivotaan, että artistithan saa itse loppupeleissä maksaa. Sekin pitää paikkansa. Kerros nyt vielä kaikille, että miksi kannattaa tulla Koriarolliin? Meillä on kyllä Kouvolan kesän toisiksi suurin tapahtuma, Kuninkuusravit. Hienoa, että Kouvolassa järjestetään myös tämmöisiä valtakunnallisia tapahtumia siinä edeltävänä viikonloppuna, mutta meillä sitten Kouvolan kesän toisiksi suurin tapahtuma ja kaupungin parhaat kesäjuhlat, että sillä teemalla sitä koetetaan rakentaa, niin toivotaan, että jengi löytää paikalle ja tulee meidän kanssa viihtymään. Että niin kuin koitin tuossa aiemmin spiikeissä mainita, niin jokaiselle jotain tyylillä on koetettu artistivalintoja tehdä ja ruokakattauksia ja juomakattauksia rakentaa, niin sieltä varmasti jokainen kyllä viihtyy, kunhan olet sen K18. Toivotaan muuten, että teillä tulee elokuussa ole ihan yhtä helteiset kelit kuin nyt äänityshetkellä. Meillä on nimittäin studion lämpötila. Pitääpä muuten oikein nyt vilkasta. Studion lämpötila on tällä hetkellä 28, ja mekin meinasin vuotaa tuossa ensimmäisiin minuutteen täysin kuiviin, mutta ilmeisesti olen jo vuotanut kuiviin, koska ei hikoiluta enää, tai sitten se johtui jännityksestä. Jompi kumpi. Joo, kyllähän tämä tietysti tapahtuman järjestäminen Suomen kesässä niin on aika keliriippuvaista, mutta uskotaan ja toivotaan, että vaikka tämmöiset kelit, tai ei tarvitsisi olla edes ihan näin hyvät, mutta olisi kuivat kelit, niin se meille kyllä passaa. Just näin. Nähdäänkö Koriarol myös vuonna 2024? Varmasti. Aika hemmetin hieno kuulla. Hei, ennen kuin lopetetaan, niin mulla on ollut Pintaa syvemmälle -podcastissa sellainen perinne, että aina jokaiselta vieraalta kysytään tai suoritetaan niin kutsuttu nallipyssyhaastattelu. Eli minä annan yhden sanan ja sitten sinä vastaat siihen intuitiivisesti mielellään yhtä sanaa tai mahdollisimman lyhyttä lausetta käyttäen. Kokeillaan. Hyvä, siitä tulee. Ensimmäinen olisi tämmöinen kuin, tai kysytään aluksi, Matti Lindholm, oletko valmis? Olen valmis. Ensimmäinen sana, Kallioniemi. Koriarol. Festivaali. Koriarol. Kesä. Aurinko. Kouvola. Hyvä paikka. Koriarol. Kaupungin kesäjuhla. Koriarollin tapahtumapäällikkö Matti Lindholm, aivan mahtavaa, että pääsit meikäläisen vieraaksi tähän Kesä Extra Special -podcastiin, eli Pintaa syvemmälle -podcastiin. Tosi paljon kiitoksia, että pääsit. Toivotaan teille hyviä kelejä ja ennen kaikkea
lämpöisiä ilmoja ja saa mun puolesta olla yhtä lämmin kuin nyt täällä meidän studiossa. Niin munkin puolesta. Ei mitään. Kiitos, kiitos kutsusta. Kiva oli käydä. Nähdään korjarollissa. Nähdään korjarollissa. Kiivät tähän loppuun. Se on moi. Se on moi. Kuuntelit juuri Pintaa syvemmälle -podcastin. Ottakaa somekanavat haltuun. Instagram Pintaa syvemmälle -podcast ja minut löydät @roderius22. Facebookin puolella Pintaa syvemmälle -podcast ja palautteita voit laittaa pintaa syvemmälle podcast @gmail.com.